Kroonisen haavan puhdistaminen, punainen haava. Paikallishoidon tavoitteena puhdistaa haava ja luoda haavan paranemiselle suotuisat olosuhteet. Kroonisesta haavasta poistetaan kuollut kudos. Lisäksi haavalle luodaan sopiva kosteus, lämpötila ja pH ja se pidetään puhtaana. Lisäksi tärkeää huomioida ympäröivän ihon kunto ja haavareunat. Avoimen haavan väriluokitus VPKM ohjaa eri kudostyyppien tunnistamiseen ja hoitoperiaatteen noudattamiseen sekä optimaalisten haavahoitotuotteiden valintaan. Paikallishoidon tarkoituksena kuolleen tai kontaminoituneen ja haavan pinnassa kiinni olevan kudoksen poistaminen, luoda hyödyllinen paranemisympäristö, vähentää hajua, ylimääräistä kosteutta ja infektioriskiä, stimuloida haavan reunoja ja epitelisaatiota. Ennen toimenpidettä varmista, että valaistus on riittävä ja työasento hyvä. Kerro potilaalle toimenpiteestä, mitä aiot tehdä ja miten haavahoito toteutetaan. Haavan hoitoon liittyvää kipua voidaan lievittää puudutetuotteilla tai kipulääkkeillä. Arvioi haava-aluetta sekä ympäröivää ihoa. Käytä apuna Timers-mallia ja avoimen haavan väriluokitusta. Arvioi mahdolliset tulehdukset merkit, punoitus, turvotus, kuumotus, kipu, eritys ja haju. Timers-malli koostuu 6 osasta: haavan puhdistaminen, tulehduksen hallinta, kosteustasapainosta huolehtiminen, epitelisaation tukeminen, kudosten uusiutumisen tukeminen, sosiaaliset ja potilaskohtaiset tekijät. Välineet: roskapussi, tehdaspuhtaat käsineet, säärmäisjäteastia, suojaessu, kirurginen suu-nenäsuoja, harsotaitoksia, mitta, rengaskyretti, haavakauha, anatomiset atulat, sakset, puudutusaine, käsihuuhde, keittosuolaliuos tai haavahuuhde, tarvittaessa suojalasit. Desinfioi kädet. Ota tehdaspuhtaat käsineet. Poista vanha haavahoitotuote ja arvioi samalla haavaerite. Poista sidokset varovasti, käytä tarvittaessa keittosuolaa tai haavaliuosta. Laita vanhat sidokset ja likaiset käsineet suoraan roskapussiin. Desinfioi kädet. Ota tehdaspuhtaat käsineet. Kaada keittosuolaa tai haavaliuosta taitoksilla. Puhdista taitoksilla haavalta ylimääräinen erite. Mekaanisessa puhdistuksessa käytetään mikrokuituisia haavan puhdistustyynyjä ja liinoja sekä harsotaitoksia. Puhdista taitoksilla myös haavan reunat. Puuduta haava tarvittaessa sopivalla puuduteaineella ja anna vaikuttaa tuotteen ohjeen mukaisen ajan. Teräväpuhdistuksessa käytetään tarvittaessa veistä, rengaskyrettiä, kauhaa, saksia ja atuloita. Käytä haavakauhaa haavareunojen puhdistamiseen. Puhdista haavareunojen ylimääräinen kudos varovasti kauttaaltaan. Puhdista haavan pohja tarkoituksenmukaisella välineellä, esimerkiksi haavakauhalla. Poista nekroottinen ja fibriinikate sekä biofilmi terveen ja kuolleen kudoksen rajalle asti asiakkaan kivun sallimissa rajoissa. Puhdistamisen jälkeen laita rengaskyretti säärmäisjäteastiaan.
Mittaa haavan koko. Tarvittaessa mitataan myös mahdolliset haavataskut ja onkaloiden syvyydet. Huomioi myös muun ihon kunto ja hoito, esimerkiksi pese iho vedellä kostutetuilla pesulapuilla ja perusvoiteella. Pesun jälkeen kuivaa iho huolellisesti esimerkiksi taitoksilla. Rasvaa iho iholle sopivilla suojaus- ja ihonhoitotuotteilla. Haavahoitotuote valitaan haavan kudostyypin mukaan puhdistuksen jälkeen. Laita sopiva haavahoitotuote haavalle. Kiinnitä haavahoitotuote sidoksella. Haavahoidon lopuksi poista hanskat aseptisesti sekä desinfioi kädet. Toimenpiteen jälkeen asiakkaalle annetaan seuraava aika haavanhoitoon tai ohjeet omahoitoon. Jos haava-alueelle ilmaantuu kipua, kuumotusta tai lisääntyvää eritystä tai kuume nousee, ohjaa ottamaan yhteyttä esimerkiksi omalle terveysasemalle. Haavahoito dokumentoidaan tarkasti.